niin kuin näkyy, kaupunkimme isiä ei kauheasti kiinnosta tämä mielenosoitus. Se on poliitikoilta hyvin ymmärrettävää, että heitä kiinnostaa vähän niin kuin se oma persaus tässä asiassa. Ja me eletään siinä omassa ajassa, jossa tulevaisuutta koskevat argumentit tuntuu ristiriitaisilta. Toiset puhuu ylikansoituksessa, toiset pelkää tyhjää maata. Se on kun naapurit samassa talossa, toinen sanoo, että täällä on liikaa ihmisiä, toinen vastaa, minä olen ainoa paitsi postilaatikko. Tämä ei ole vain sanailua, se näkyy kouluverkon supistumisessa. Kouvolassa ei ole rakennettu suurkaupunkien moottoriteitä ja nyt jotkut haluaisivat testaa myös rautateiden kehittämisen. Kun koulut suljetaan, alueen vetovoima heikkenee. Väestö vähenee, koulut suljetaan ja asuntojen hinnat tippuvat. Se ei ole vain luku paperilla, se on kansallista omaisuutta, joka hupenee. Koulu on yhteisömme sydän. Jos suljemme sen, emme voi odottaa, että maamme edistys kulkee sen edellä. Uusi koulurakennus ei ole pelkkää tiiliä ja betonia. Se on merkki yhteisön vaurastumisesta ja uskosta tulevaisuuteen. Koulujen sulkeminen kasvattaa kiusaamisen riskiä. Pienissä ja turvallisissa koulussa lapset voivat kasvaa rauhassa, suurissa ruuhkaisissa koulussa syrjään jääminen ja kiusaaminen lisääntyvät. Monille introverteille lapsille suuri kouluympäristö ei ole mielekäs. Pienet koulut tarjoavat heille turvallisen paikan oppia ja kasvaa. Jos kunta todella välittää lasten hyvinvoinnista, niin koulumatkojen pitäisi toimia molempiin suuntiin. Jos lapsi voidaan kuljettaa kauas suureen kouluun, kyllä pitäisi osata järjestää kuljetus myös sinne, missä lapsi voi paremmin. Kouvola yrittää säästää, mutta säästää väärässä paikassa. Kun pitäisi investoida, rahat menevät teattereihin ja kalliisiin koulurakennuksiin keskustaan. Samalla matkat kouluun pitenevät ja hidastuvat 30-40 kilometrin tuntinopeusrajoitusten takia. Ja poliisi siellä varsinkin kerää sakkoja valtiolle, mutta mitään ei opita. Rahastus ja lyhytnäköinen säästäminen eivät korvaa todellisia investointeja alueen tulevaisuuteen. Jos omaisuuden arvo ei nouse, siis ihmiset lähtevät pois ja asunnot tyhjenevät ja rakennuksia ei kannata enää korjata. Tämä ei ole kaukaa haettua uhkakuvaa, se on seurausta siitä, että alueen kouluverkkoa ja infraa ei pidetä kunnossa. Kun yhteisö hajoaa, kadut hiljenevät ja tulevaisuus pakenee lasten mukana. Meidän täytyy katsoa pidemmälle kuin tilastot ja budjetit, Kouvola ei saa jäädä tyhjäksi. Me tarvitsemme kouluja, rautateitä ja elinvoimaisia yhteisöjä nyt, ennen kuin on liian myöhäistä. Lapset ovat eläviä viestejä, joita lähetämme ajalle, jota emme tule näkemään. Opetammeko heille, että tämä on oikea tapa hoitaa asiat kuntoon? Lopuksi voi sanoa vaan, että veronmaksajilta tullut pieni viesti mulle sähköpostiin 3 henkilöltä, niin oli tällainen, että kerropas näille ihmisille, että kuntalaisilla on oikeus vaihtaa veronmaksupaikkansa siihen kuntaan, jossa he asuvat tai työskentelevät suurimman osan ajasta vuodessa. Jos koulujen lakkauttaminen tekee alueesta vähemmän houkuttelevan, voi syntyä symbolinen liike, jossa ihmiset ilmoittavat aikovansa muuttaa tai siirtää veronsa toisaalle. Suosittelen lämpimästi. Toivottavasti tämä kaupunki oppisi jotain. Lisää vaan vinkkejä, millä saa kaupungin päät kääntymään. Kaupunkien isät pitäisi pikkusen pitää parempaa huolta tästä tulevaisuudesta. Kiitos. Kiitos Joni hienosta puheesta. Otimme voimakkaasti kantaa siihen, että Kouvolan kaupunki perustelee koulujen lakkautusta vuonna 2019 vuonna tehdyllä kouluverkkosuunnitelmalla. Nyt Kouvolan kaupunki on huomannut, että sen uudistamiselle olisi tilausta. Uusi ohjausryhmä on valittu ja kokoontuu jossain vaiheessa. Siellä ohjausryhmässä on tällä hetkellä enemmän talotekniikan ja hallinnon asiantuntijoita kuin opettajia. Haluan ja uskon, että tämä ohjausryhmä toteuttaisi paremmin lapsien etua, jos siellä olisi opettajia mukana. En nähnyt siellä ensimmäistäkään pelkässä opettajan virassa olevan ihmistä. Kiitos. Tuodakseen edelleen esiin, että
Minkälainen on tää Kouvolan kaupungin päättäjien tämä ajatusmaailma ylipäätänsä rahavirran? Miten se rahavirta liikkuu ja miten se niinku saadaan liikkuu tänne Kouvolaan päin? No eihän se nyt sillä, että vaikka kuinka suuria investointeja tehdään jo uimahalliin, minkä viimeksi otin esiin, missä sitten on ulkomaalaistyövoimat laittomasti töissä, joista ei mene edes verorahoja meidän Suomen valtiolle kautta kaupungille eikä minnekään. Niin nää on nyt sit se, millä tuodaan tänne väkeekö. Että jostain nyt sitten lähtis joku tänne ihan sen takia, että pääsee polskimaan tonne uimahallille, mikä nyt rakennetaan ison rahalla. Ja se 33 miljoonaa, niin se tuskin tulee olemaan se, mihin se jää. Niin kuin rakennushankkeet yleensäkin, niin se on vain se alkusumma. Loppusumma tulee olemaan isompi. Ja hintahan tulee nyt sitten vaan kasvamaan. Eli kun me puretaan tää kouluverkko, puretaan nämä pienet koulut, mitkä nyt sitten ehkä tässä nykyturvallisuustilanteessakin olisi hyvä, että meillä olisi mahdollisimman paljon eri kouluja eri paikoissa, jossa on omat päästösuojat, johon sitten ihmiset oikeasti pääsis turvaan, kun että ne olisit siellä yhdessä motissa, sit jos se kaikista pahin käy. En halua niin ajatellakaan, mutta että kaikki on mahdollista. Mutta että lähinnä pointtina, että nyt jos lähdetään purkamaan kaikkea Kouvolasta, mikä voisi ehkä pitää meitä lapsiperheitä täällä läsnä, niin kuka tänne enää haluaa muuttaa? Ihan niin kuin luulisi, että se on ihan no-braineri, että eihän tänne kukaan halua tulla, jos ei lapsi pääse kouluun. No, sitten siinä vaiheessa, kun datakeskukset alkaa työllistää, Myllykoskella 200 työntekijää, no mihinkäs ne lapset menee sitten kouluun? Kun on purettu nyt se, niin kaikki tulee sitten tänne. Totta kai, että jos ne nyt joutuis, täältä menee sinne Myllykoskelle kouluun, niin kai ne nyt sitten ennemmin nostaa Kämpänlahdesta ja tulee sillä hiton nopealla junalla tänne. Tänään minä ajattelisin. En mä tiedä mikä siellä on kaupungilla on verotus nyt työntekijöille tällä hetkellä tai kuntalaisille. Mutta että se miten kaupunki kohtelee yksittäistä ihmistä, niin kyllä se ihminen tekee jossain vaiheessa sen valinnan ja lähtee sitten pois, eikä tuu takaisin. No, kiitoksia.